No niin, aloitetaan Ketterä Sapko-ottelun lehdistötilaisuus, revanssi viikonloppujen toinen osa. Päättyy Ketterä voittoon. Ensiksi vierasjoukkojen päävalmentaja Pasi Räsänen, kommentit illan ottelusta, kiitos. No ei siinä mitään. Ketterä ratkaisi ylivoimillaan tuon pelin ja oli parempi tänään. Nälkäisempi, söi kiekko ja me ei saatu joukkueesta sitä irti, mitä pitäisi saada. Ja mennään takaisin sorvi ääreen ja lopetetaan kuvittelut ja ruvetaan tekemään paskasta työtä niin kuin kaveri teki. Mutta kyllähän tuo niin laadukas joukkue on Ketterä tällä hetkellä, jos ajatellaan tuossa noin liikaa pyörii noita noin ja ajatellaan miten niin tässä on ihan turha niin kuin kaikki vähättelee Ketterää, niin Ketterä on erittäin kova joukkue ja satsattiin siihen, että olisi päästy ja kotipeli oli se ehkä se, mikä tänään oli ehkä ensimmäisessä erässä, se oltiin vaisuja siinä ja sitten ne jäähyt sotki meidän pelin lopullisesti siihen, eikä saatu alivoimaa kuriin ja tuommoisia laatumiehiä, vuotia ja kumppaneita, jotka oli tuossa vähän meillekin päin tyrkyllä, mutta ei vaan riittänyt paalut niihin. Mutta onnittelut Ketterälle. Oli uhrautuvampi joukkue tänään ja halusi voiton. Kiitos. Vielä nopea kysymys tuosta. Ei varmasti paru lämmitä tuo loppuottelun, tuommoinen loppukiri tuossa lopussa, mutta jääkö tästä matsista nyt yhtään hyvää kuitenkaan seuraavia pelejä ajatellen? No eihän siitä jäänyt kuin 0 pistettä. Kiitos. Sitten Ketterän päävalmentaja Maso Lehtonen, onnittelut voitosta. Sultakin kommentit illan ottelusta, kiitos. Saatiin aika laadukas startti siihen ja paikoista maali tekassa edessä toka erä alkuun sitten. Hyvällä pääsi meillä ne äijät iskeen, keltä sitä odotetaankin. Ja kolmas erä Sapko tuli kovaa ja meidän piti olla siihen valmiita, jotenkin meistä taas ihan oltu kuitenkaan siihen. Vie valmiita, että vie se johtoasemassa pelaaminen, meidän pitäisi pystyä olemaan tylympi siinä. On se taas parempaa kuin ennen. Et kyllä siinä taas oli huomattavasti laadukkaampaa se meidän johtoasemassa pelaaminen kuin ennen, mutta vieläkin siinä pitää olla niin kuin kärsivällisempi. Mutta nämä 6 pistettä tältä viikonlopulta lämmittää todella paljon mieltä ja nyt on kiva päästä vielä vähän harjoittelemaankin. On tässä vähän pelattukin viime aikoina. Teillä on ollut lainapelaajia nyt Saipasta Koponen ja Jukureista Kokkonen, niin mitä mieltä olet heidän esityksestä tähän mennessä? No joo, Kokkonen pojalle haluttiin mestispeliä ja oli vähän kysymys meillekin, miten pystyy miesten pelejä pelaamaan ja on kyllä todellakin näyttänyt, että pystyy pelaamaan miesten pelejä ja toivottavasti saadaan pidettyä poika mahdollisimman kauan täällä. Koponen tuli meidän akuutimpaan pakkipulaan tuossa peliruuhkassa. Pyydettiin Saipan Aasta mukaan ja myös iso kysymysmerkki, että miten pystyy mestiksessä pelaamaan. Ja on myös näyttänyt, että pystyy pelaamaan kuin miehet ja toivotaan myös hänen kanssaan, että saadaan pidettyä hänet jatkossakin täällä. Sitten tässä kohtaa paikalla olevan lehdistön kysymykset. Onko tässä kohtaa heittää yleisessä osuuksessa mitään? Teillä oli muutamia pelaajia sivussa. Rasmus Hämäläinen ei pelannut ja Kiiholma ei myöskään, voit kavata yhtään. No, vammoja tulee ja vammoja menee ja katsotaan milloin pystyvät pelaamaan. Että Kiiholmalla ei ole mitään vammaa, että pelaa keskiviikkona, oli alun perinkin jo sovittu, että pelaa 2 peliä tällä viikolla, 2 peliä ensi viikolla ja saa vähän pelituntumaa. Ja ei siinä ole mitään, noita tippuu koko ajan. Kyllä sieltä pari pakkia sivussa ja ne katsotaan milloin tulee ja hyökkäjiä on, mutta meillä ei ole kato semmoisia määriä. Olen erittäin tyytyväinen Sportille tuossa, että lainasivat meille Sundin, että ei jäätä 5 pakkiin tuohon noin. Ja sitten Ruuskanen tuli nyt, pelasi ensimmäiset vaihot pitkän loukkaantumisen jälkeen täällä näin. Ja ei ole miehiä. Pystys varmasti, mutta me oltiin alun perin hänen kanssa keskusteltu asiat ja mä uskon, että kun pelaajan kanssa jotain asioita sovitaan, niin sitten pidetään niistä sopimuksista kiinni, että ei tämä sen kummasempaa. Onko tässä kohtaa heittää muita kysymyksiä? Nähtävästi ei ole, joten lehdistötilaisuus on päättynyt. Oikein turvallista kotimatkaa takaisin Savonlinnaan. Kiitos.